Mä olen syntynyt tuossa Rautatien talossa aseman lähellä, justiin aseman tiehaaran kohdalla. Niin sanottu ratavartijan talo, se oli siinä. Siinä synnyin 1934. Mikä sun nimesi on? Raimo Kalevi Patalo. Kalevihan on sun... Kalevi on niin kutsumani minun. Joo. Okei. Vietitkö sä lapsuuteskin täällä sitten, totta kai? Koko ajan ollut. Me ollaan vuokralla oltu sitten kahdessa paikassa täällä. Missä kaikkialla? Tuossa oli Mäkelän talo, tuossa vähän matkaa kun menee vesitietä alaspäin, niin siinä oli Mäkelän talo. Joo. Missä Vilja sitten kyllä asun. Siinä oltiin vuokralla. Sitten oltiin Erkki Lehtisen tykönä siellä Haukankadulla vuokralla ja sitten tultiin tänne, kun mummu ja vaari kuoli tästä, niin vanhemmat muutti tänne jo sitten 52 tähän Arosen Kustaan tilalle. Ja joo. Arosen Kustaa, joka oli äidin vanhemmat, oli, ja isä oli kivimies, joka on tehnyt näitä kivijalkoja kaikkia siurussa ja sitten näitä pyöreitä porttipylväitä ynnä muuta, niin Kusta Aaronen oli, ja sitten oli semmoinen Reinikka, joka asui tuossa, missä Ritalan Arino asuu, niin Reinikka oli kaverina. Ja niillä oli kiviveistävä siinä Helion huoltoaseman kohdalla silloin, se oli tämän Haukkalan maita. Taikka nämä oli kaikki Haukkalan maita, tämä koko Siurunmäki, että näissä oli vanhaa asutusta, niin kuin tämäkin meidän talo on se, onko 1900 yksikö oli Arosen Kustaa rakentanut tämän, siirtyi tuolta Hämeenkyröstä. Mikä sen nimensä oli? Kustaa Aronen. Kustaa Aronen. Niin. No, miten silloin 50-luvulla, muutitko sä vielä sitten vanhempien kanssa tähän vai asuitko jo pois kotoa? Mä olin silloin armeijassa just 50-luvun alkupuolella ja että mä olin täällä osa ja sitten tuli toi armeijatouhu ja sitten sitten olin armeijan jälkeenkin jonkun aikaa vielä täällä. Sitten 58 mentiin naimisiin, että seurusteltiin sitä ennen jonkun aikaa. Mites tuo lapsuus, minkälainen tämä Siudonmäellä oli tämä lapsuus? Taikka sitten sä olit siellä rautatieasemalla? Rautatiellä, siellä oltiin rautatiellisten kanssa vetureiden siellä kimpussa jatkuvasti. Ja siinä oli nämä nuotion nuorimmat pojat, oli kavereina ja Raiksen poika, joka oli junanlähettäjänä tässä ja asemapäällikkönäkin Raisin, sen poika oli. Minkälaisia leikkejä teillä oli? Muistatko niin kuin jotain erityistä? Kaikkia ihmeellisiä leikkiä meillä, kun me oltiin nuotion Raimon kanssa semmoisia keksijöitä ja kokerijoita, että meillä oli haaveri ja tuli sinne sun tänne ja muun muassa tehtiin semmoisia raketteja, tehtiin itse ruutia. Ja herkistettiin se sitten niin herkäksi, että se toimi raketeissa. Kolmivaiheisia rakettia pahviputkista rakennettiin ja sinne sytytyspisteet sinne sisälle. Ja sitten oli väripatruna siellä kärjessä. Se meni semmoisen 200 metriä suunnilleen tänne ylöspäin. Ja sitten se välähti siellä väripatruna. Mutta sitten kävi niin, että meitä kiellettiin se homma, kun mä sekoitin ruutia meidän. Meillä oli sellainen leikkimökki siinä valtiontalossa, niin mä sekoitin ruutia siellä hiljaa, että kun se ei parantunut yhtään lujaa kolauttaa mitään. Että sekoitin sitä ja se syttyi. Onneksi mulla oli siinä kipossa vaan pieni määrä, että isompi määrä oli pitemmällä, niin se mossahti mun palo kaikki kädet tätä myötä. Ja se oli sitten ihan rakkuloilla, että vieläkin näkee täällä näitä ruutijälkiä, ei ne ole ikinä häviäkään. Minkä ikäinen sä olit? Mitähän sä olit silloin ammattikoulussa? Olisiko ollut sitä 50, 48, 47, 48, sillä vaikeilla. Niin mikä? Vähän toistakymmentä vuotta vaan. Niin, toistakymmentä niin, vuotta, joo. Toistakymmentä vuotta vanha. Ja sitten toinen kokeilu oli se, että kun omenavarkaa kävin uotion pihassa, omenot
varastamossa, niin mehän keksittiin se, että me vedetään sen sähkö siihen koko alueelle. Eikä vanhemmat tiennyt yhtään mitään koko hommasta, että me siellä väsättiin semmoisia, kun nuotion vanhemmatkin oli tässä kaupassa usein, että ihan kotona ollut. Ja mun isä oli rautatielle, että ei koskaan seurannut meidän touhuja. Me onnettomat ruvettiin sitten laittaa tämä normaali 220 siihen, kato sitten. Mä tiesin, että kun se ruuvaa sieltä noin avolinjaa, niin sitten niin nollan saa sitten tuota maan kautta, että saa aika sätkin siitä sitten. Ja minähän kytkin sinne talon päätyyn sitä sitten sitä linjaa kiinni. Oli pylvää, tai sellaiset rappuset siinä nojolla. Ja tiesin hyvin, että ei voi nollaa ja vaiheeseen koskee, että se on sitten, tälli tulee varmasti. Ja mä siihen vaiheeseen väänsin kiinni sitä justiin sitten sähköön ja noin rappuset horjahti ja vaistuvasti mä kävin kiinni. Mä jäin roikkuun sinne ylös, sinne talon päätyi näistä käsistäni ja tajusin sen verran, että kun mä oikein ponnasin lujaa, niin kädet aukeaa sitten, kun nehän jäykistyy niin paljon, että no sitten palot sormet tästä näin silloin, että luut näkyy joko paikassa. Ei mitään. Joo. Ja tämä Henriksson, joka oli siihen aikaan tuolla lääkärinä, niin mentiin sitten taas isän kanssa näyttää, ja mulla oli tukkoja kädessä. Ja Henriksson sanoi, että mitä helvetiä siellä taas olet tehnyt? Oletko nuotion poikien kanssa ollut asialla? Se loppui nyt sitten, että ei enää kokeilla ja keksytä mitään. Ja sitten tuli... No aina naurettu sitä jälkeenpäin, tuli kaverista tuli kemian insinööri, diplomi-insinööri ja musta tuli sähköalan miehiä, että kyllä vähän oppi kumpikin vähän kyllä. Hyvän ala. Mahtava. Niin sä oot silloin ollut kanssa sitten toisella kymmenellä? Nähän toisella kymmenellä oltiin silloin, että kaikki, juu, ja sitten kaiken maailman muita ammuksia tehtiin ja ammuttiin tuo rannassa, tehtiin kaikenlaisia. Pyssyjä, katso semmoisia, että oli toi tavallinen polkupyörän pumppu ja se oli sankireikänä ja sitten se, josta ilmaa tuli, jättiin sisäkalu pois ja sinne ruutia ja sitten sytytettiin ja laitettiin sinne noita kuulalaakarin kuulia. Ja tuolla ammuttiin järvellä jäälläkin. Ja voi, sanoi, kuulat sinne Sarkolan puolelle, kun ne meni. Sekin loppui sitten, kun ne tiesi, että mitä me siellä tehdään, että kun se räjähtää meidän kädessä, niin sitten se loppui siihen, että rupesi viisastua. Ja... No, miten sun vanhemmat sitten, mitä ne teki silloin sitten? Sä sanoit, että isä oli rautatiellä. Isä oli rautatiellä vaihdemiehenä tuossa ja myöhemmin kuin tyttöyrinä sitten, että oli reisuhommissakin sitten. Ja äiti oli tässä asemaravintolassa, silloin kun asemaravintola vielä oli, niin äiti oli siellä niin tarjoilijana. Että hän muistaa kaikkia. Mua harmittaa se, että kun mä en mitään laittanut ylös silloin, kun äiti kertoi niitä kaikkia tarinoita, mikä laivalla kun kulki tuolta Hämeenkyröstä ja sitten Sarkolasta päin kaikkia asemaravintola oli tärkein paikka kokoontua sitten. Tietenkin, joo. Ne puhuu joskus Sillanpäätä Otastakin ja niistä, että kun ne tästä kulki aina sitten tänne rautatien. Jossahan oli kävelytie tuossa, missä nytkin on tuo kävelytie, niin ihan rautatien reunassa. Siinä oli kävelytie, joka johti tuonne satamaan. Että siinä niin kun pääsi tuonne laivalle siitä suoraan menee. Mikä sun ammatti niin sitten on? Mä olin työjohtajana Kaipiolla, kassakaappitehtaalla niin sähköhommia tein ja sitten sähkömiehenä mä olin suurimmaksi osakunta. Mulla oli sitten, sain kaikki luvat, noi hissi ja sähköluvat itselleni, niin kiertelin Suomeen aika paljon. Tehtiin semmoisia erikoisovia, niin mä suunnittelin niihin näitä ohjauslaitteita, että se oli kyllä jakka. 10 vuotta, kun mä olin sähköhommissa aika lailla ja ympäri Suomea kiertelin. Sitten mä olin sen jälkeen niin työjohtajana siellä Verstaalla. Työjohtajana ja sitten muun muassa tehtiin tämä Näsinneulan pyörivaunsa, että mä olin siellä työjohtajana. Meillä oli 6
kuusi miestä siellä hommissa. Et siinä suunnittelutouhussa ja sitten valmistuksessa ja huolto oli sitten meillä vielä sen jälkeen vähän aikaa. Et sitten rupesin sairastelemaan tuon jalkani kanssa ja mennäs tulla kuoli jo kaksi kertaa tähän vasempaan jalkaan. Ja oli mustana koko jalka täältä, ettei tahtonut pelata, niin ne kielsi lääkäri, ettei saa siellä verstalla seisoskella, että täytyy joku muu touhu. Ja sitten mä olin siellä lähtevän tavaran tarkastajana ja luovutuksessa ja siellä sitten. Ja sieltä sitten eläkkeelle 55-vuotiaana. Että kyllä tässä on eläkepäiviä saanut viettää aika hienoja. Oliko se koskaan täällä seurassa sähköhommia teitkö? Ei mitään muuta kuin yksityisiä hommia kyllä. Ja oli semmoinen rannan sähköliike, joka oli Nokialla, niin mä sen luvilla tein aika paljon semmoisia pikkuhommia, ihan että mitään isompaa. Ja sitten nämä, mitä nyt on ollut sitten jälkeenpäin, niin kyllä mä niitä vieläkin olen tehnyt. Tyttären talon rakennettiin tuonne Salmiin ja siellä tehtiin pojan kanssa kaikki sähkötyöt ja saunarakennus, sinne tehtiin uusia, ihan rantasauna ja sitten nyt tulee autotalli seuraavaksi, se on nyt ensi viikolla varmaan ruvetaan pystyttää, niin sinne on taas. Saa vielä muistaa sähköhommien tekoja, on pojalla on tuttu semmoinen sähköfirma miehiä, kun se teettää tuonne Metsolle. Kun hän on siellä huoltopuolen insinöörinä, huoltopuolen päällikkönä, niin sillä on sieltä kautta sitten saadaan niitä lupia aina, että jos jotain tullut. Niinpä, no sehän on kätevää. Ja sitten harrastuksena on kaikenlaista väsännyt itselle. Joo. Mites tämä Siuronmäki, niin millaista täällä oli arkena? Muistatko sieltä ihan lapsuuden ajolta sitten, vai oliko se täällä silloin, kun te olitte siellä? Rautatieaseman luona, teidän koti, niin oliko ne eriytyneet vai juoksentelitteko te pitkin täällä? Kyllä joka puolella ihan, ettei ollut mitään. Muistuuko mieleen sieltä lapsuuden ajolta tästä Siuronmäeltä mitään erityistä? Ei mitään oikeastaan semmoista, mitä tässä oli tämä Grönstrandin vanhempia ja sitten oli tämä kannisto, mikä oli semmoinen kulkukauppias, niin tässä niiden tykönä käytiin kyllä joskus. Sitten oli tämä Lehtimäen tämmöinen kestikievari, mikä tässä oli. Missä se kestikievari oli? Tuossa Favenin talo. Mitä siitä sä muistasit, kun se on kiinnostavaa? Siinä oli niitä, aina oli niinku asuntoja, tai sellaisia kämppiä, missä ne asui jotain vuorokauden tai sillä, että ne oli. Siellä sitten niillähän oli tässä lehmiäkin tässä, niin oli niin kuin tässä karjapuoli oli tällä puolella tässä reunassa. Eikö se työväentalohan oli tuossa ihan? Joo, se oli tuolla. Se oli tuossa ihan tuossa sadammekin päässä. Joo, se oli tuolla kulmassa ihan missä menee Ritalan tie nyt. Joo. Oli siinä. Joo. Työväentalolla käytiin tansseissa ja elokuvissa ja siellä oli kaikenlaista toimintaa. Tapasitko sinä tulevan vaimos siellä? Ei, mä tapasin hänet Nokian luistiradalla. Oltiin varmaan jotain, oltaisiko pikkusen toisella kymmenellä oltu. Ai, te olitte niin pieni vielä. Joo, siellä rusettiluistelussa, niin me siellä tapailtiin hän sitten. Ja hän Nokialta syntyi, tai Nokialla asunut, että hän syntyi Mouhijärvelle. Ja Nokialla se on semmoista pitkätukkaisesta likasta aina. Vähän ravisteltu. Miten se jatkui sitten se tarina? Miten sitten seuraavan kerran tapasitte? Tuliko teistä kaverit? Joo, kun me aina oltiin sillä yhdessä, että porukkaa oli Siurossa, poikia ja pliikkoja oli mahdottomat määrät. Ja hänkin oli usein täällä sukulaisissaan tässä Siurossa, niin niitä tavattiin enää silloin tällöin. Mutta sitten armeijan jälkeen niin uudestaan ruvettiin niin seurustelemaan. Mitäs muuta tulisi täältä Siuronmäeltä sitten mieleen? Sieltä aikakaudelta ihan sieltä, kun oli se kestikievari, kun sä muistat. Ja sitten sieltä, mähän olin tuossa Kiramolla, tuossa tiedäksään, missä oli Kiramo, mistä nostettiin Nokia-yhtiön tukkeja. Siinä meni rata ihan sinne reunaan.
ihan tuonne niin kuin Kuloveden reunaa myöten sieltä tuli tänne alas. Niin siellä mä olin niin kuin masunistina, että mä olin kahtena kesänä siellä koneenkäyttäjänä, kun sitä nostettiin niitä tukkeja. Haluatko kertoa, miten sä niin kuin teit ihan siellä konkreettisesti? Mä käynnistin laitteet ja ne vetopuolet ja sitten jos tuli jotain haaveria ja semmoista, että tukit meni vinoon tai muuta, niin se täytyy pysäyttää ja sitten taas kun miehet antoi luvan, niin taas käynnistettiin. Ja mun täytyy seurata sitä, että jos tuli joku sellainen hirveä juttu, niin täytyy sitten sen mukaan toimia sitten siinä. Miten tuollaisessa tilanteessa, jos tuli joku yllättävä onnettomuus tai joku, ja tuliko sinne lääkäripaikalle tai joku ambulanssi tai jotakin sitten sellaista? Ei, tuossa oli Henrikssonin asu tuossa myllyllä seuraava talo. Tai ei, kun sitten siinä oli se on kaksi taloa ylöspäin, niin siinä oli Henrikssonin lääkäri, että se oikeastaan huolehti kaikki. Oliko hänellä vastaanotto siinä? Joo, siinä oli vastaanotto oikein. Joo, ja hän asui siinä myös. Asui siinä myös. Joo. Ja hän oli niin kuin sairaalalääkärinäkin sitten tuossa Linnanvuodossa, hän oli sairaala. Joo. Niin hän oli sairaalalääkärinä siellä sitten. Joo. Mikki Hiireksi sanottiin sitä Henrikssonia, ja se oli semmoinen auto kuin Mikki Hiirellä oli, ihan samanlainen. Ja se sai Mikki Hiirin nimen siitä sitten. No minkälaisia tarinat olisi niin hauskoja tämmöisessä? Tuleeko mieleen mitään? Tuokin oli hyvä juttu. Yksi semmoinen oli tuossa, kun Raittisen Arttu niin laski tuosta Jukolan ahdetta alas tuonne ja Mikki Hiiri tuli täältä autollaan sitten ja se meni myös kelkan kanssa yhteen ja Arttu lensi sinne rotkoon ja Mikki Hiiri auton pysäytti ja sanoi, että kuinka kävi. Raittinen sanoi, että ei tahtunut taatana, kun et töötöttänyt sen. Oli vähän hurjana, kun ei Mikki Hiiri töötöttänyt ollenkaan, että tietää, että nyt tulee auto. Miten tuo Siuronmäen arkielämä sitten, osaisitko siitä kertoa jotakin niiltä vuosikymmeniltä? Sanotaan silloin, jos jotain 40-luvulta tulisi mieleen ja 50-luvulla ja 60-luvulla silloin, kun vettäkään ei vielä ollut, niin miten se kaikki arki sujuu tässä? Kyllä, tässä käytiin tuolta aina joenrannasta niin hakemassa niin pyykkitupa oli kyllä siinä, että sai niin pyykkiä pestää ja viruttaa siellä. Jokisjärven rannassa vai? Niin, se on missä uimaranta nyt on tuossa, niin siinä oli pyykkituvat, jossa saatiin. Ja sitten tässä oli niin kuin tämä Arosen kaivokin, niin se oli työväentalon tuolla puolella. Tuolla Riitalan puolella oli 7 kaivoa. Siis tämän mäen asukkaiden kaivot oli, siinä oli semmoinen vesisuoni tulee Ruutanalta. Se on todettu, että sieltä tulee Ruutanasta se vesi tuohon Ritalan pihaan. Ja siinä oli semmoinen syvänne sitten, johon jäi sitten se vesi, niin siinä oli kaikilla kaivot sitten rinnakkain, että siitä sai niin kuin vetet ottaa. Mutta muuten käyttövesi, mitä nyt pyykkivettä ja semmoista tarvittiin, ne haettiin tuosta sitten kantamalla. Siinä oli kauhean työ kantaa sieltä. Oli sieltä just. Oliko siinä jotain systeemiä vai ihan vaan ämpärillä? Eikö, kärryillä ja siinä sitten sitten tehtiin näitä semmoisia vesireisuja aina määrätyn ajan päästä, niin tuotiin kotiin vähän varastoon vettä tänne. Ja mummun aikaa ja sillä lailla, mutta tuollahan oli rautatien, silloin kun me siellä asuttiin ihan lapsuusaikana, niin siinähän oli pumppuasema siinä vieressä, niin sieltä oli niin kuin vetet tuli kyllä siihen pihaan saakka. Niin, se oli se äitille helpottavaa. Se helpotti ja sitten ensimmäisiä pyykkikoneita, niin silloin kun oli ensimmäisiä kokeiluita, niin mä muistan, kun äiti taisteli vastaan, että ei hän täytte mitään pesukonetta. Hän käy siellä, kun siinä oli valtion pyykkitupa oli siinä rannassa, niin siellä hän hoitaa sitten. Nuotion aimo sai sitten puhuttua, että kyllä pesukonetta kokeilkaa nyt sitä, että kyllä se auttaa paljon asiaa. Äitihän oli ihmeessä, että kuinka se voi pestä tuommoinen. Toi pyörii tuo vaan tuommoinen viipperä ja
Siitä tulee jo puhua, että ei se voi olla totta. Kyllä mun täytyy uudestaan ne pestä vielä. Että siihen aikaan ei oikein luotettu noihin koneisiin. Niinpä. Ja kyllä siellä sitten oli kaikenlaisia muistoja sitä, mitä kölvipoikia kun oli. Ja sitten härnättiin niitä valtionmiehiä sitten siellä. Niin nehän kyttäisi meitä, että kun me tehdään muka pahaa asiaa. Niin rautateillä. Rautateillä. Niin. Että siellä aina joka paikassa. Ja itse kun ei saanut että veturin päälle, ei saanut mennä sinne sisälle ollenkaan, että se oli kielletty, mutta sitten meillä oli tuttuja veturinkuljettajia, me aina katsottiin kuka on veturinkuljettaja, sitten päästiin aina vähän ajaankin veturille. Wow. Se oli hienoa hommaa. Että siinä oli semmoisia harrastuksia sitten oli. Muistatko sä niitä lapsuuden ruokia, minkälaista ruokaa teillä syötiin kotona? No meillä oli aika monipuolista, kyllä kun oli niitä maataloja, missä isällä tuttuja maataloja tässä, ja hän teki aika paljon hommia, se virapelihommia niissä, niin sieltä saatiin aika paljon tämmöistä maitoja ja sitten lihaa ja sitten näitä viljatuotteita ja muuta, että kyllä meillä oli niin hyvin asia kyllä. Että. Muistatko mitä ruokalajeja, oliko se makarinlaatikko tai jauhelijakastiketta tai no, maitokastiketta? Tai... Perunaruuat oli sitten yleensä soppoa, aika paljon kaikenlaista perunasoppoa ja hernesoppoa ja sitten, sitten lihasta tehtiin kastikkeita sitten käristämällä kamalasti niin kuin siihen aikaan oli tapana ruskeita kastikkeita. Mitä virapelihommia sun isäs teki sitten siellä? Kaikkia maatalon töitä, niin sillä ei auttu noita maanviljelijöitä. Sitten vastaavasti saatiin sieltä. Ja ihan, mäkin olin monta kertaa perunapellolla ja sitten viljan puinnissa ja sillä lailla. Minkä ikäisestä muistatko? Aika pienestä. Mä olin kyllä mukana isän kanssa aina, kun isä kiersi niin paljon noita taloja ja niitä tuttuja oli tässä ympärillä niin hirveästi. Olitko toisella 10? Voi olla alle 10, joku olin siellä. Että. No sitten kun pärjäsi vähän paremmin, niin sitten oltiin jo meitä hommissakin silloin. Että kaikenlaista autohommaa oli siihen aikaan. Ja töitä annettiin sitten ja sai töitä. Niin oli ja silloin kaipasi justiin tätä talkooporukkaa, että eihän millään oikein maataloissa olisi pärjännytkään. Ja siitä aina olisi sellaista virapelihommaa tehnyt joku. Että se oli niin kuin pakon sanelemaa silloin sota-aikaakin, kun niitä oli. Ja sitten oli vanhempana jo sitten, kun oli varmaan aika paljon toisella kymmenen, ehkä 15, niin vastapäätä meidän valtiontaloon asui sellainen metsähoitaja Mäkinen, niin sen poika oli, sillä oli sitten ajokortti ja siinä oli auto niille, niin käytiin aika paljon tuolla maaseudulla hakemassa maitoa ja voita ja kaikkia, että kun se metsäpäällikkö tiesi mistä saa ja kun se oli jo etukäteen hoitanut. Me käytiin sitten pojat hakemassa reisussa sitten aina oltiin niitä. Oliko se sodan jälkeen sitten pulavuosina vai? Se oli juuri ja sota-aikanakin silloin jotain hommia, niin se oli semmoisia, jotka kierrettiin tuolla Hämeenkyrön puolessa ja siellä. Että onko niin kuin, täällä tapana pitää sikaa tai jotakin sellaista? Joo, meillä oli aina, siinä oli sika ja sikaa pidettiin joka vuosi ja sitten oli lammas tai joku vuohi, niin semmoisia pidettiin siinä kanssa. Oli pieni talli tai navetta? Siinä oli semmoinen navetan puoli siinä rautatien talossa, että siellä pääsi pitämään sitä. Ja sitten oli kania. Kania meillä oli aina, että kanilihaa syötiin kyllä aika paljon. Onko kanit metästä otettu kiinni vai? Ja kanit? Niin. Ei kun niitähän oli silloin, oikein myytiin niitä, joita pidettiin niin kuin kotioloissa. Joo. Häkeissä ja. Niin häkeissä ja sitten niille tehtiin ruokia sitten talveen varten kaikenlaisia kerppoja. Noita sanottiin lehtikerppoja, että ne oli sitten niin kuin siellä varastona, että ne söi niitä sitten talviaikoina. Muistatko sä siitä sodan ajasta mitään?
Joo, muistan kyllä sen, että toi... Miten Siuronmäelle, jos vielä tähän Siuronmäkeen siirryttäisiin nivottaa? Tai mihin vaan? Se tota, mä muistan semmoisen ihan lapsuudesta, kun oli tota pommituksia, oli silloin ja tota, mitenhän se vuosiluku mahtoi olla, mutta ihan pienenä mä olin silloin, niin tyttäret, mun sisaret oli tota koulussa ja mä lähdin sitten, tiesin, että vastaan niitä koulusta ja lähdin yksinä, niin menin sitten sinne vastaan ja päästiin siihen, missä nyt on tämä kaivinkonefirma, niin siinä oli se seuranpirtti, niin seuranpirtin kohdalla mä huomasin, että sisaret tulee sieltä juoksee lujaa, niin tuli hälytys ja tota, pommikoneita rupesi tulemaan tuolta sitten tuolta Haapaniemen puolelta, niin mentiin sinne Marttilan talon alle, että sen mä muistan, kun mä mentiin, juostiin kauhealla vauhdilla sinne talon alle ja ne meni johonkin eteenpäin, ettei ne silloin mitään ollut. Mutta sitten oli tuossa Perälän alakerrassa, oli sota-aikana, oli tota pommisuoja. Se oli oikein varustettu sellainen se alakerta. Mikäs talo se on? Se on, missä Riihituvan Pekka asuu nyt siinä aseman tiehaaraa vastapäätä justiin. Niin siinä alakerta, kun se oli semmoinen kivi. Jalusta siinä, niin se oli suojattu joka paikalta. Sinne pääsi kaikki sitten pommisuoja, jotka halusi. Me sitten Rautatien talosta kerran juostiin sinne sitten kauhealla vauhdilla, kun tuli pommikoneita tuolta noin, niin suojasena puoli tätä se vartijana siellä, vankinvartijana. Ja tuli armeijan kamppeja päällä Rautatieltä justiin sitten tota, kotiopäin tänne Siuruun, niin tota, ja näki, kun mä äitin kanssa juostiin sitten kauhealla vauhdilla, niin no niin, lempi, vie nyt poika äkkiä sinne kelleriin, molotohvi tulee, tuo jo. Sen mä muistin, kun Aappo käveli kaikessa rauhassa siellä ja meni kotiin päin, niin siellä ei ollut mitään hätää. Ihmiset juoksenteli pommisuojaan, niin Aappo sanoi, että molotohvi tulee, että me käydään kelleriin lujo. Ja isähän oli sitten silloin sota-aikaan, niin oli tässä niin kuin vartijana tässä sillat ja nämä rautatien alueet, niin eihän niin kuin sodassa ollut ollenkaan. Mm. Tämä oli vartijana, vartiopäällikkönä, siellä oli näitä nuoria kavereita sitten, jotka oli siellä vartiossa. Sehän on ollut tärkeä tehtävä sitten, se radan vartiointi. Joo, sitä pelättiin tuota siltaa tuossa ja että sitä ja tätä rataosuutta, mutta eihän ne tänne. Eihän ne tänne sitten mitään tapahtunut. Yksi ainoa semmoinen taistelukohtaus, mitä mäkin muistan sitä, että oli ihan Siurasta tuonne Nokialle päin Jaakkolan kohdalla se putoskin sitten se pommikone, kun tai semmoinen hävittäjä kai sitten se oli, tota, suomalaiset oli ampunut sen sieltä, niin se, siihen tuli venäläinen kone siihen ihan Jaakkolan pysäkin viereen, missä Siunauksella nykyään on, niin siihen lähelle tuli, että tota, mutta mä en päässyt katsoa sitä kuoppaa, kun sisaret oli sitten pienen palan alumiinipintaa, joka oli sitä mennyt hajalle siinä, niin se oli kauan mulla muistona, mutta ei, se on johonkin hävinnyt. Venäläisen hävittäjän alumiini. Kyllä se oli ihan, mun mielestä meillä oli niin mukavaa porukkaa sen nuorissa. Mikä teidän perhe oli? Mitä se... Ketä sisaruksia sulla oli? Olavi oli nuori, joka kuoli ihan nuorena. Ja sitten oli kaksoset, Sinikka ja Sisko. Oli kaksosia. Sisko oli tässä terveydenhoitajana sitten myöhemmin tässä Siurossa. Ja Sinikka oli postihoitajana, että ne oli tässä ihan kanssa näissä hommissa. Miten se sun veljes kuoli sitten? Joo, oli siihen aikaan, mä en tiedä oikein, mikä tota, niitä oli, että nuorisoa kauheasti kuoli silloin näihin tauteihin. En tiedä kyllä yhteen, että mikä. Johonkin tautiin kuoli. Johonkin tautiin kuoli ja sairasti ihan pienestä pitäen. Oliko sehän sun pikkuveli vai isoveli? Pikkuveli. Se oli, tota, Olavi oli 26 synty Olavi, muistaakseni. Ja tyttäret, nämä sisarukset on 28 syntynyt. Että siinä ei muita ollut sitten, että isäkin tuli Siuroon tuolta Kuortaneelta Pohjanmaalta, sieltä tuli, tähän oli Nokia, oli
pohjalla on sitten Amerikka. Niin oli, ja se on tämä Parkanon. Niin. Parkanon Amerikka. Joo, kun sun isä tuli Pohjanmaalta. Pohjanmaalta tuli Rantasen Kallen kanssa. Olet siellä ihan naapureina, kotitalot siellä Kuortaneella, niin tulivat tänne, olisiko 20-luvun paikkeilla joskus silloin. Entäs äitis? Äiti on Kaipion kylällä tuolta Arosen tyttäriä, niin Hämeenkyrössä Kaipion kylällä syntynyt siellä. Että hän oli 2-vuotiaana, kun hän tuli tänne Siuroon sitten, kun täällä oli sitten talo valmiina jo silloin. Tämä on Arosen Kustaan tekemä pirtti tässä, missä me asutamme. Niin se kuulut, joo. Ja on siellä. Tuolla vielä semmoinen, kun siellä oli kivivehkeitä terotti tuossa noiden mäntyjen tuolla puolella, niin on semmoinen iso kivi tuossa kiinni, niin siinä oli alasin sinne ja sitten se koppi oli tuolla puolella sinne. Miltä se tuntuu varmaan ihmeellistä, kun se liittyy muistoja niin valtavasti niin. Täällä? Tuossakin on niistä pyöreistä kivistä aihio tuossa kulmassa tuossa noin, ja toinen on tuolla, että mä oon säilyttänyt niitä. Joo. Eri versioita, tuo on raaka versio, tässä on jo 4 pyöreitä kulmaa tässä kivessä. Yritettiin joskus ostaa niitä tuolta koululta niitä pyöreitä palloja, että ei sen myynyt. Ja sitten mä en tiedä, mihinkä ne hävisi. Niitähän oli siellä 4, kun niitä oli kaiken kaikkiaan. Ai missä koululla? Tuolla. Siuron koululla. Nehän oli siinä Rapputten kyljessä siinä. Ne pyöreät pallot, tuommoiset kivipallot. Ja sitten Haukalan Kaisan, siinä missä Miettinen asu tuolla, niin siinä on myös niitä Arosen Kustaan pylväitä, jossa on pallopää. Se onkin hyvä tietää sitten, kun näkee, että tekijän oikein tietää sitten. Kaikkia muistoja ja semmoisia, että joo. Se on ihmeellistä, että ne raaka-aineet, kun ne taata puhuu, että he tuolta on Nokialla semmoinen karhunperseen ahde, sanotaan siellä Sarkolontien alussa siellä taivalkunnan takana, niin sieltä toivat kiviä tänne kiviveistämölle sitten, niin hevosella tuosta jäänyri. Sitä jäädytettiin aina semmoinen hevospolku sinne. Se oli niin vahva, että se ihan lainehti toi koko vesi tuolla, niin se säilyi aina sillä, että ne kulki vielä siitä ihmiset tuolta puolelle, tälle puolelle, tuolta tuolle puolelle. Siinä Haapaniemen renki kuolikin siihen. Sillä lailla tuli hevosella Siuruun, niin putosi sinne jäihin sitten. Tuleeko sinulla Siuron koululta mieleen juttuja? Sä kävit tuota Siuron koulua. Tuolla Penttilän koulu. Aha, Penttilän koulu. Miten sieltä tulisiko mieleen? No siellä oli Holmila, Niita ja Ville, opettajat, niitä tuli mieleen heti. Ville oli karttakepin kanssa aina huitamassa meidän kuritusta. Löykö sen sormille? Sormille lyötiin mennään niitä ja sitten, jos ei usko, niin tukasta kiinni ja sitten ja kyllä rupesit uskoon sitten. Nyt joudutko sinä tämmöisen kohteeksi? En mä muista niin, että mä en joutunut oikeastaan, jotain läpsäytystä voi olla, että oli, mutta en mä oikeastaan. Mä olin vähän sellainen, varmaan niin kuin, tai Ville oli tyytyväinen, kun mä vein lehtiä aina tästä noin aamulehdet sille ja sitten joskus käytiin urkuja polkemassa, kun oli kanttorina tässä, niin se oli vähän semmoinen, niin kuin, ei ollut niin kovaa kuria sitten, mutta joskus oli vähän siellä Halmella Ville, kun joskus siellä kommenteli poikia, tässä oli Lehtisen Heikki ja sitten oli Tuomisen Pauli, ne istui rinnakkaisena etupulpetissa, mä muistan aina, kun oli semmoinen kurittomat vähän ja siinä oli sitten monta muutakin semmoista porukkaa, niin Pauli sai aina enemmän tukkapölyä kuin Heikki. Heikki teki kaikki pirukurit ja sitten Villeen kun piti käydä Heikkiä tukasta kiinni, niin Pauli rupesi nauraa niin mahdottomasti, se sai Pauli sitten vähän ja sitten kun taas se piti Heikkiä ottaa, niin taas Pauli rupesi nauraa, niin aina nauraa, että ei Heikki saanut koskaan tukkapölyä. Pauli sai vaikka ollut mitään syytäkään. Sitten oli tämä Heikki, oli sellainen muuten pirullinen luonne, että se teki kaikki pahat sitten. Ja siellä heitä Veistoff-salin puolella, niin
tuolla höylällä leivän syrjästä, ja sä otit leivän syrjästä, ja Ville sanoi, että ei sitä Jumalan viljaa, ei sillä haaskata, että se täytyy syödä pöydän vieressä ja lakki pois päästä, ja Ville piti kauhean elämän. Ville meni konttoriin, niin Heikki otti puuko ja heitti siihen perään, kun tässä meni oveen pystyyn. Ja, mutta onneksi ei Ville tullut takaisin, se olisi suoraan tullut ottaa varmaan. Ja sitten kun se antoi kuria vähän Heikille, niin se laittoi sen nurkkaan ensin, mutta kun se nurkassa pysyi yhtään hiljaa, niin se laittoi sen eteiseen sitten. Ja ihmeteltiin siinä, että mitäs niin Heikki on ihan hiljaa, ei miten kuullut sieltä. Ville kuunteli vähän aikaa sinne oven takana, että mitä siellä tapahtui. Otti ovestakin ja auas oven äkkiä, niin Heikki oli siinä Villen knalli päässä ja palttoon päällä, katteli sitä avaimen reiästä. Joo, pidetään. Ai että, miten hienoja muistoja. Pääsiäisiä ja Siuronmäellä ja täällä Siurossa yleensä joulun pääsiäisiä tai joku juhannuksen juhlista. Ja oliko jotain perinteitä täällä? No, ei ollut mitään, ei ollut ainakaan mä tiedä mitään, mutta kun sitten noita, tuolla oli Tuiskulla oli tuossa työväen tällainen joulujuhlat ja sitten oli Seuranpirtillä siellä oli kans niin kuin toiset juhlat. Se oli kans semmoinen paikka, missä oli aina jotain kekkereitä ja sitten oli, oli kokoomuksen nuorten porukkaa sitten, niin siinä oli nuotioporukat ja minä olin ja sitten oli Mäkisen Pentti ja siellä oli semmoista, jotka käytiin esiintymässä sitten aina juhlissa. Ja onko se Mäkisen Pentti, tiedätkö, onko se sen tytärni Aila? Ei sun kanssa ole se. Ei ole. Ei ole. Pentti muutin Tampereelle ja sille ei ole kuin yksi poika, Otto poika. Joo, joo. Niin. Ei tätä. Niin siellä käytiin esiintymässä aina, kun meillä oli semmoinen lauluporukka sitten. Ja Rantala oli kitaristi ja sitten oli meitä kvartetti siinä sitten. Niin me esiinnyttiin aina niin kuin kaikkia ohjelmanumeroita. Niin siellä ei kun tuolla Seuranpirtillä. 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 Oliko se kokoomuslasten juttu? Kokoomuslasten, joo. Kokoomuslasten juttu. Ja sitten meillä oli aina joku näytelmäjuttu, me keksittiin sinne. Ja oli sitten toi Kukkolan Matti semmoinen, joka oli vartijana, vanha poika tuolla noin. Niin se oli meidän köydissä aina mukana. Tehtiin sitten mitä hyvänsä koiruutta ja missä kuljettiin, niin Matti oli mukana. Ja pikku punsissa sitten jo oltiin, kato kaikki vähän ja keksittiin, että jostain jotain viinaksia saatiin ja sitten keksittiin kaikki. Tehtiin semmoinen näytelmä sitten, että kun Nuotion Jarmo oli morsiamaksi pukeutunut tai naiseksi pukeutunut ja Kukkolan Matti oli ihastunut siihen sitten ja siellä Seuranpirtillä oli sitten semmoinen näyttämän alla semmoinen luukku ja siellä oli niin kuin alhaalta päin se tulee sinne näyttämällä sitten. Siellä oli tikapuut ja Jarmo tuli sitten sinne naisena keikistelemaan sitten ja kyseli, että missä ihana kaverini on, että missähän se on. Täällä kuului, kun Kukkolan Matti tuli sitä ylöspäin sitten rappusi ja sitten pää näkyi vähän matkaa. Ja sitten Riikku tikkaa, Matti putosi alas, kuulutaan, jaa perkele, nyt meni loputkin luut rikki, se huusi sieltä ja ne hätäytyi ihmiset sitten, ei, se oli Matti vaan pahuuttansa sieltä, ei sille mit kuinkaan käynyt. Matti oli sitten sen jälkeen sulhasmies, Jarmo oli morsiana, aina pyysi meitä, että tehkää taas joku esitelmä. Ja nauru katkatakseen sieltä. Matti oli sinne pieni, lyhyt kaveri ja sitten aina ujosteli naisia kauheasti, että sille keksittiin jos jonkinlaista sitten. Pikkusen saatiin Matti pätkä ja me huomattiin aina sille nainen sitten, kun se käytiin Matin kämpällä tuo Rinnanvuoressa usein istukelemassa, niin huomattiin sinne. Tykkäs kamalasti, mutta sitten kun lähdettiin pois, niin helekkuri vietä sanoi Matti, että mitäs minä noiden naisten kanssa teen?
En pitäisi tykkää. Matti oli ihmeessä, että milloin se pääsee eroon niistä naisista. Me vietiin milloin mistäkin vuorehovista, tansseista ja muuta, niin keksittiin aina jotain ihan outoja ihmisiä. Matti heräsi sitten ja oli pari kolmen naista siellä sen kanssa yöllä. Matti oli ihan ihmeessä. Mites toi poliittinen juttu, niin oliko se, vieläkö siellä oli tuo kansalaissodan maininkeja vielä täällä niin kuin nähtävissä ja tuntevissa? Siis en mä tiedä oikeastaan, niin se oli, ainakin missä me oltiin, niin se oli paremmin sitä huvipitoa, ei se ollut minkäänlaista oikein järjestötoimintaa eikä semmoista. Se oli aika kivaa porukkaa kyllä ihan tuolla, että se oli ne juhlat. Se oli silloin 40-50-luvulla vai? Niin oli, juu. No mites tansseissa kävitte sitten tuossa työväentalolla ja... Juu, ja vuorehovi oli semmoinen. Siellähän oli oikein noita kuuluisia orkestereita paljon. Aha, muistatko mitä orkestereita esimerkiksi? Dallape oli esiintyä aika usein siellä. Ja sitten siitä Dallape-touhusta oli mieleen semmoinen tarina, kun oli Jokisen alla, niin jolla oli autoja aina sitten semmoisia... Jota se itse remontteerasi, sanoi, se on nyt pieni pakettiauto, jo lavallinen pakettiauto. Ja se tuli sitten Dallapeen porukkaa hakeen sieltä asemalta. Siellä oli toinen, olikohan se Ritamäen veljeksellä, oli henkilöauto, mutta sitten Allani otti sitten niin kuin näitä soittovehkeitä ja semmoisia sitten. Ja päästiin asemalta mäki ylös sitten, kun seurattiin, että ketä siellä tulee. Päästiin aseman mäki melkein ylös, niin Allanilla petti etupyörät, ne levisi tällaisena. Ja sitten tämä Dallapeen porukka, voi hyvät ihmiset, että millä nyt, kun heillä on esiintyminen niin pieni, että millä tämä saadaan nyt sitten nämä kamat sinne alla, niin sanoi, älkää hermostuko, kun pääsette sinne, niin kyllä mäkin sinne tuun sitten. Ei tiedä yhtään, kuinka se kasas sen auto, ja sinne se ilmestyi pihoa. Ja sitten se oli Onni Kiideonin porukka kanssa, oli aika paljon. Ja että niitä semmoisia ihan tuttuja. Tässä oli toi Peitsamo Pentti, hän soitti Dallapeessa, joka oli tota rautatieläisen poika tässä, niin muusikko. Olikohan tietysti tämän Kari Peitsamon isä? Oli, Kari Peitsamon isä. Joo. Pentti. Hänhän on tehnyt semmoinen kuin Shanghaista Siuroon ja takaisin Siuroon. Joo, niitä on monta kappaletta, Siuron kappaleita. Muistatko sinä muita Siurokappaleita kuin ne Kari Peitsamon? Tuleeko mieleen? En mä muista kyllä oikein, että... Niin, ettei kukaan. Mites, oliko se sun kaveripiiri sitten lähinnä, niin oliko sahan työntekijöitä ja VR-läisiä? VR-läisiä pääasiassa, ja sitten sahan työjohtajan oli se Suojanen, niin sen pojat oli, ja sitten rautatien porukasta oli aika paljon nuoria justiin. Mites kun se sun äitis oli siellä asemaravintolassa töissä, niin kävikö siellä koskaan, kun olit lapsi? Niin... En käynyt, sehän lopetettiin sitten justiin sillä lailla, kun mä muistan sen. Siellä ei ollut mitään enää muuta kuin kahvilan puoli oli sitten, mutta ei siellä ole enää ravintolapuolta ollenkaan. Että kyllä mä siellä... Oli niin, kyllä mä siinä joskus kävin siellä isällä, mutta sitten se pikkuhiljaa hiipui niin, että se lopetettiin kokonaan. Onko sä nähnyt koskaan sitä sillanpää taataa siellä? En ole nähnyt koskaan. Että se oli semmoinen, mutta tähän siellä vaihtui sitten junaksi. Kun se loppui sitten niin kuin tämä laivatouhukin loppui aika lailla sitten jo. Sitä Kyröskoski-laiva kulki jonkun verran aikaa ja sitten Siurulaiva teki melkein tuohon sitten niitä massatavaraa toi ja sitten täällä oli hirveän vilkasta se elämä. Tämä oli suuri paikka silloin, että joo, täällä oli aina jotain tapahtumaa. Joo. Ja apulaiva oli tuossa sitten, joka tuolta Sarkolan puolelta. Sieltähän tuotiin kaikki niin kuin tämmöiset maidot ja kaikki tuohon junalle. Niillä oli oma siinä semmoinen lastaussilta siinä. Aha. Sarkolasta tuleville. Niin, se oli ihan tuossa sillan pielessä semmoinen oma laiturinsa niille. Ja siinä oli semmoinen rata tuli sieltä. Nostettiin sitten siihen junaan niitä tavaroita sitä rataa myöten. Ja oli Ransi ja Kalle oli laivurit siellä ja niiden kanssa oltiin kanssa aika usein siellä laivalla. Käytiin tuolla
Sarkolassakin niiden kanssa, että tehtiin jotain hommia niille tässä, ne autettiin tavaroissa ja muuten päästiin laivareisumeniä siinä. Pransi oli masunistina ja sillä oli toinen käsi, oli, se roikkuu aina tässä, aina muistan kun se heitti sen tuonne selkänsä taakse. Sitten tällä toisella kädellä se kaikki ne teki ne koneenhoitajan työt ja Kalle oli päällikkönä siellä ylhäällä sitten. Komentosillalla. Joo. Tuliko sulla käytyä koskaan tuossa massatehtaalla ja varsinmyllyllä? Ja... Siellä oli, mylleri oli tota, äitin sisaren mies, oli toi Aaltosen Vilho, joka oli myllärinä tuossa. Niin tota, siellähän mä usein olin. Niin siellä, mutta kun ei siellä oikein uskaltanut joka paikkaan mennä, että se on... Ja sitten kun siellä oli niitä hevosmiehiä, joilla oli oma tupasi ja sitten kun ne jauhatti tavaraa, niin tota, siellä tarina oli vähän semmoista, että ei oikein meikäläisellekaan ollut sovittu. Mua tuotiin näin takaisin sieltä ja mä olin aina jostain päin luistamassa kuuntelemaan sitä. Äiti joskus sanoi, että mä pienenä kun olin siellä sitten ja tuli lentokone tuolta jostain, joku sotilaskone, niin mä olin mennyt äitin tykössä ja sanoin, että mitä myllyn mirunaa minä kuulenkaan, kun kuuluu tuommoinen ääni. Kun myllyllä kuuli semmoinen surina, niin se kuului sieltä Haapaniemen puolelta. Joo. Sitten siinä oli Siurossa. Toi Raisamon kauppa oli semmoinen kauppa, missä käytiin kaupassa Vallan ja Malosen kauppa oli toinen siinä, joka nyt on pois siitä Vallan. Miten sieltä ostettiin? Kaikki tämmöiset ruokatavarat ja maitoa ja leipää ja semmoista oli sitten niin kuin Malosen puolella ja sitten oli Raisamolla oli taas niin kuin tarvikkeita semmoisia, miten rakennustarvikkeita ja muuta. Entäs kankaa, tiedät sä? Raisamolla oli kangastavarat ja oli oikeastaan kaikenlaista muuta, mutta ei ollut niin kuin elintarvikkeita, mutta jauhoja oli sitten jotain. Joo. Se oli semmoinen... Albertti oli vähän sellainen pirullinen kauppias, että sai aina sellaisia vastauksia, mutta kauhean semmoinen mukava lapsia kohtaan, että se aina tykkäsi lapsista. Ja muistan, kun Suojasen Tapio tuli meille ja sanoi, että mennään Raisamolle karamellia ostaa. Mä sanoin, että ei mulla ole rahaa, niin sanoi, että mulla on, mä sain kotoa rahaa. Sillä oli yksi penni. Rahaa. Sitten se luuli, että sillä saa kauheasti jotain tuollaista. Ja mentiin sitten Albertin tykö sinne ja karkkia ostaa sitten. Niin Albertti sanoi, mitäs laaja sen sitten ostatte oikein, että onko paljon rahaa? On, sanoi Tapio löysin. Jaha, tollahan saa vaikka mitä, sanoi. Kauhean pussillisena tämmöinen karamelli ja sitten. Kuvaisen Aappo sitten isä sanoi, että saitteko te sillä pennillä jotain? Joo, se... Se sanoi meille, että se lähes saa, vaikka mitä, saatiin tämmönen pussi, niin Aapposen täytyy minä varmaan maksaa, niin, mutta eihän Albertti niin vielä en ottanut, se oli semmoinen pirullinen vähän. Mites niin oliko se Tapio Suojanen, niin eihän se Tappi Suojanen ollut jo? Ei ollut, joo, ei, se oli Hämeenkylän Suurlavan Tappi Suojanen. Niin oli, joo, niin oli. Ja mä Tapinkin tunsin tansseissa. Tänä asuu Hämeenkylössä vai? Joo, siellä. Joo. Siellä asuu siinä aika lähellä sinne. Sillähän oli semmoinen autorengasliike siinä samassa. Joo. Tilaisessa. Joo. Tuosta kansalaisodasta sen verran, että kun joka paikasta aina siuluhistoriasta kun puhutaan, niin aina mainitaan sitä, että se oli niin hirveän kipeä aihe ja sitä ei voi mitään puhua. Ja niin. Kaikki on ihan, että 30-luvulla, jos puhuu siitä ääneen, mitä tahansa sanoi, niin ei töitä saanut ja näin, niin eikö se sitten pitänyt paikkaansa? Kyllä se varmaan piti, että kun mä muistan vaan, että mun taata ja mummu, vaikka tiesi kaikki, mitä siinä tapahtui tässäkin, niin ei koskaan puhunut mitään. Se mua ihmetytti monta kertaa, että kun en mä kuullut siitä mitään, minkälaista, eikä äiti puhunut. Että ne oli, jollain tavalla se oli niin katkera paikka, kun tuossa niitä ammuttiin jossain tuossa. Ja muistomerkkikin on tuossa alhaalla. En koskaan, ja sillä lailla, että kun puhuttiin, että on
jotain niin kuin eroja niillä ihmisillä. Ja mun mielestä ne kaikki ihmiset tuli niin hyvin toimeen tässä, että vaikka ei ollut yhtään niitä ääriliikkeitä ihmisissä, niin kaikki tuli toimeen keskenään. Mä en ainakaan koskaan muista. Nyt jälkeenpäin niistä vaan on tehty vähän liian suuria juttuja. Ai että sä niin kuin koettiko tai vastannut jälkikäteen dramatisoituu ikään kuin? Jälkikäteen niitä nostettiin vähän liikaa. Sitten niitä, olihan silloinkin niitä ääriliikkeitä, just niitä määrätyt porukat, niin piti sitä meteliä sitten ja toista laitaa niitä valkoisia ja punaisia. Kun oli, niin olihan niissä varmaan paljonkin eroja niiden henkilöiden kemiassa, mutta sitten niin kuin normaali asukkaat. Niin mielestäni ne kaikki tuli toimeen kyllä niin hienosti täällä, että ei semmoisia eroja ollut. Niin kuin ajateltiin justiin, niin kun tää oikeistolaisia oli kansallisia nuoria ja kansallisseura ja muuta, niin en mä nähnyt siinä mitään semmoista eroa, että siellä olisi tarvinnut jotain, että ne oli pääasiassa noita paremmin toimeen tulevia, niin sitten oli se kansallisseuran porukkaa ja sitten oli toista laatua oli sitten täällä. Oli niinku tolla puolen koskee ja tässäkin oli varmaan osa semmoista, että mä en koskaan niitä niinku ajatellut, että noi on sitä porukkaa ja noi on sitä porukkaa. Kaikkien kanssa tultiin toimia, oli sitten lapsia tai aikuisia yhtään. Eli sekään ei sitten pidä paikkansa välttämättä se, että olisi valtavasti ollut toraa täällä Siuronmäellä ja riitaa. Ei muuta kuin ne ihan pienien porukoiden kanssa. Että mä en oikein ymmärrä sitä, että mistä se kaikki niin kuin on. Voi olla, kato, eihän mä tiedä, kun en mä ole koskaan kuullut oikein todellisuutta. Kun niin, niistä on kirjoja tehty ja kaikki. Niin. Oman kokemuksesi mukaan ei ollut sellaista. Ei ainakaan mitään, ainakaan meidän porukoissa, mitä mä olen pyörinyt, ei ollut kyllä koskaan mitään. Ja niin kuin lapsekin, lapsiakaan koskaan, niin mulla on ainakaan tullut sellainen mieleen, että mä jotain porukkaa niin kuin rupesin vihaan tai jotain. Ei ollut kyllä. Vanhemmat koskaan sanonut täällä leikin niiden kanssa. Ei ole mitään. Päinvastoin kaikkien kanssa oltiin. Joo. Käytäisikö sillä vielä läpi, niin jos sä haluaisit kertoa jotakin noista kuvista, niin mä ajattelin, että sitä olisi kiva käyttää siinä materiaalina. Mä kysyisin vielä tuosta järjestötoiminnasta. On Siuron tuisku nyt mainittiin. Niin. Olisi muita tuollaisia urheiluseuraa? Joo, Nokian urheilijoiden alaosasto oli, että mäkin olin siinä. Joo. Mitä te harrastitte täällä sitten? Yleisurheilua ja jääkiekko. Siellä oli jääkiekko kaukalokin oli tuossa Siurossa siellä vanhan sahan edessä. Silloin kun se oli parkkitehtaana, se johtaja Huhtinen, niin se laittoi sinne komien kaukaloon meille, että saatiin siellä niinku pelata jääkiekkoa. Ja muutenkin harrastustoimintaan kaikenlaista rahaa. Mikä ainakin ollut aika aktiivista täällä? Painiot oli työväentalon. Siellä oli painiporukka ja yleisurheilijoita. Täällä on aika paljon hiihtäjiä ja semmoisia ollut. Että joo, entäs mäkihyppy? Mäkihyppyä oli vaan muutama. Siinä oli poikaosaston mäki, oli tuossa Linnanvuoressakin semmoinen pieni mäki, että siellä hypättiin kyllä. Joo. Se oli aika pikku. Isossa saaressa ollut kanssa? Isossa saaressa, joo. Siinä tehtiin, tuli siinä Isonsaaren jutusta mieleen, niin kun se oli sitten jo se mäki melkein, että se ei sillä enää niin kuin hypätty oikeastaan, se oli vielä kasassa jollain tavalla. Niin, ja oli tuolla puolen koskee, niin oli Mattila Heikki ja oliko siellä Siloharjun Eikka ja niitä poikia sieltä tuolta puolen koskee, niin ne päätti, että he ampuu hajalle sen koko mäen siitä, niin ne rakensi tyki. Ne löysi jostain tuosta tuupinputkeen kauhea tykki ja sitten tässä oli Haverin varasto, tuossa Haverin kaivoksen varasto tuossa noin. Ja se siellä oli sellaisia kuulia, tuli sen mukana, sen kiisun mukana. Se sopi sinne putkeen justiin, niin laittoi 12 kuuloa siihen ja kauhean määrän ruutia sinne sisään sitten ja sytytyslanka siihen, semmoinen joku itse keksitty sytytyslanka sitten. Että sitten ne rakensivat sille telineen sinne jäälle, sitten se porattiin jäähän reijät ja kaikki. Ja sitten, että sitten ammutaan ja katsotaan mihinkä kohtiin ne siihtäisi, että tuohon menee justiin ympyrin siihen
tornin kohdalle. Että kun ne sai sen sytytettyä ja sitten kuului kauhea kajaus ja tykki oli siellä rautatiellä takana ja kuulat lensi 2-30 metriä. Onneksi ei ollut kukaan siellä takana. Henki olisi lähtenyt. No silloin hän ei kalastettu, se täytyy niitä paukkuja tehdä, niin sillä meni 2 sormea sitten. Oli kans mun ikäiseni kaveri, että kyllä sitä, niitä ammuksia täällä tehtiin. Siinä oli joskus sitä kauheat varastot, noita puomia, jossa tukkilautan puomia siinä valtion rakennuksen alapuolella, tai siinä rannassa, niin pojat oli päättänyt, niin se oli vähän vanhempaa porukkaa noita kölviä siurusta, niin se oli päättänyt, että tehdään uuden vuoden paukku, että ammutaan siinä niihin reikiin, mitkä on näissä tukinpäissä, niin tynämmin oli jostain tynämmitin, ja mä en tiedä sitten, oliko sen teuran rakennuksen vai että mistä niitä oli löytänyt, niin niihin laittanut sitten, ja siitä sytytettiin se, niitä ne tynipötköt paukahtiin uuden vuoden yönä. Kaikki hyvättiin sängystä ylös, kun kauhea kajaus kuului siinä rannassa ja lasit helisi. Ja sitten mentiin katsomaan, että tukinpätkiä oli joka puolella siellä järvellä. Että nehän joutui maksaa sitten niitä, kun siellä pumppuasemaltakin meni rikki laseja. Ja kauhea juttu. Että ne oli ihmeellistä, että ei ole henkiä. Niin, täällä oli sellaisia kokeilijoita, keksijöitä, että ei me ainoita ole. Ei me ainoita ole.